on Jari, tässä on Kari. Tervetuloa meidän Kari ja Jari TV:n ensimmäiseen osaan. Ja kuten huomaatte jo, olemme saapuneet Rymättylään. Siellä. Täällä tasapainottelemme maalaisseudun lähistöllä. Tasapainottelemme asialla, jonka päällä en ole ikinä ollut. Tämä on huomattavan hankalaa. Ja tässä kanavassa olisi tarkoitus tehdä temmellyksiä, erilaisia promootiotemmellyksiä, mainosvideoita ja kaikkea mitä keksitään siltä väliltä, saa myös ehdottaa. Ehdottomasti. Elikkä aamu yksi koittanut Rymättylästä. Eilen lähdettiin liikkeelle. Tänään ensimmäiset videot purkkiin ja muuta hulluttelua. Siitä voisikin mainita, että kuvakäsikirjoitus ei ole valmis. Ei. Joten olemme noin aikataulusta 2 tuntia vaiheessa. Myöhässä. Aamupala oli tosiaan hyvä. Siitä lisämateriaalia myöhemmin. Des.